Mitä tänään syötäisiin? Tarjoamme ohjelmat, reseptit ja ostoslistat myös osoitteissa m.pirkka.fi ja pirkka.fi. Moikka! Tänään tehdään uunikala julienne. Julienne tarkoittaa tämmöistä tulitikkumaista suikaletta kasviksista. Lisäkkeenä meillä on perunamuusia. Mulla on perunat täällä nyt juuri ja juuri kypsiä. Eli kun perunaa keitetään, niin älkää keittäkö kovalla tulella, vaan niin, että se hiukan poreilee silloin täällä, niin se on ihan riittävä lämpötila. Mutta sillä aikaa sitten, kun perunat tuossa vielä vähän hetken vetäytyvät, niin tehdään tämä kalahomma. Eli laitetaan porkkanat ensin pannuun. Vähän pyöritellään niitä. Sitten lisätään sinne mukaan pasternakkaa ja sitten lopussa vielä purjo. Noin, kasvikset alkaa olla valmiit. Pikkasen pyöräytetty tuossa rasvassa ja haettu makuja lisää. Nyt mä levitän ne tänne uunihuon pohjalle. Ja oho, kolinaa keittiössä. Tässä kohtaa sitten niin tasainen kerros levitetään tänne vuokaan, jotta ne kypsyy sitten mahdollisimman samanaikaisesti. Sitten me otetaan kala täältä rasiasta. Ja laitetaan niin, että kala laitetaan nahkapuoli ylöspäin, koska me tullaan vielä viimeistelemään sitten kalafile. Tässä on suola mukana, suola ei tarvitse lisätä. Laitetaan se näin tänne uunivuokaa. Ja koko vuokasysteemi uuniin 200 astetta ja semmoinen 15-20 minuuttia. Noin, perunat on valmiit ja nyt voitaisiin käyttää sähkövatkainta, perunan uijaa tai tämmöistä ihan vähän niin kuin välimaastossa olevaa. Mun mielestä tämä on ihan riittävä. Tämän kanssa huolella painetaan ja ennen kuin lähdetään estettä lisäämään, niin on tärkeää laittaa tämä jo massa hyvin sileäksi. Koska jos me laitetaan maito tuonne joukkoon, niin ei sitten enää ne kokkaret sieltä mihinkään muutu. Vaan ensin huolella painetaan tämä sileäksi tämä massa, jonka jälkeen lisätään sitten mukaan vähän maitoa tai muita nesteitä. No niin, sitten lisätään joukkoon voita. Meidän äiti aina laittoi voin niin, että hän sulatti sen maidon joukossa. Niinkin voi tehdä, mutta toinen vaihtoehto on sitten tehdä voista pieniä kuutioita ja laittaa ne tuonne perunamassa joukkoon. Tämä on mun mielestä silleen ihan hyvä tapa, että samalla vähän myöskin tekee sitä rakennetta tähän, kun sitä ei lähdetä sulattamaan. Pienet nokareet sinne, suolaa myös vähän. Ja sitten laitetaan maitoa sen verran, että se rakenne on sopiva. Ja maito pitää aina olla kuuma, että se perunamuus ei jäädy. Kala on valmis ja muusi laitettiin lautaselle. Aina kun tämmöisellä välillä tekee muusia, niin jää pieniä paloja, mutta mun mielestä se on vaan hyvä merkki, että silloin se on aitoa kunnon perunaa. Nyt otetaan nahka pois tästä, lähtee nätisti. Ja koska lohikalasta kysymys, niin pieni raikkaus tekee aina hyvää, niin puristellaan sitruunan mehua vielä reilusti tuohon päälle. Näin, nyt mä leikkaan tästä pienen palan kalaa muusin lisäkkeeksi. Ja huomenna jatketaan sitten muusilla herkuilla. Moi moi! Tarjoamme reseptit ja ostoslistat milloin ja missä vain.